Ilkka Ajo on perinteisesti myös kasvattajien juhlaa, siksi perinteinen kisa kyseessä ja arvostettu sellainen. Ja nyt todellakin tässä ovat Kari Viitala, Tärpätin kasvattaja Petri Klemola löytyy sitten tuolta Milady Leaderin puolelta. Petri, melko ikimuistoinen päivä voisi kuvitella Klemolalla. No joo, kyllä tämä on ihan hienompia hetkiä, että rahallisestikin tärkeä, mutta kaikkia asioita ei mitään rahassa ja tämä oli tunnepuolella hieno asia. Niin, ja näin se menee, että vuosi pitää aina elää sinne loppuun saakka. Teilläkin näiden hevosten kanssa melko haasteellinen vuosi. Menestystä on toki tullut, mutta aivan sitä kirkkainta menestystä ei ole ennen tätä näissä isoissa kisoissa tullut. No joo, että kyllä meillä turhan paljon hevosta tänä kesänä sairastellut, että tuossa meni pari kuukautta kuninkuusrevien jälkeen ihan verikokeihin ja otossa ja hevosia tähysteisiä ja yskimistä kuunnellessa, että kyllä ihmeen hyvin, että pari niistä katkesi ihan täysin, mutta nämä, jotka sitten toipu, niin on mennyt ihan hyvin sitten. Niin, ja tunteet ovat pinnassa, ja kun tuo tuleerestys tuolla loppukurvissa rupesi selvenemään, että Large Leaderi nousee vielä totoon, niin siellä oli kyllä sinisiä käsivarsia ylhäällä ja korkealla. No joo, että kyllä tämä on semmoinen hetki, että silloin pitää nauttia kuin aihetta. Että kyllä niitä on monesti laskettu käsi alaski. Ja kun kasvattajakilpailu kyseessä, niin teille löi jo löylyt niin sanotusti alkupäivä. Sieltä tuli Solvalasta jo komeita uutisia teidän valmennustoiminnastanne, kasvatustoiminnasta. No joo, että sieltä tuli hieno voitto 2-vuotislähöstä ja ensi vuonna voi olla vielä tiukimmilla kuin tänä vuonna. Petri, mitä haluat sanoa tähän loppuun? Varmasti kiitoksia menee myös sinun tiimillesi laajalti. No joo, että tämä on meillä 3-4 henkilön kovaa työtä, velipojat ja sitten tuo Eini Määttä on tallilla semmoinen vastaava ja se hoitaa päivän rutiinit ja on tehnyt työnsä tosi tunnollisesti. Koko Klemodoiden porukka, paljon onnea tästä historiallisesta Ilkka Ajon menestyksestä. Kiitoksia.